Hei mussukat. Mä ajattelin olla pelle. Viikonloppuna on karnevaaliteemainen tommonen tapahtuma tuolla Oulussa. Ja minä kyllikki ajattelin alun perin ottaa värikästä vaatetta, mutta aina siinä näin käy. Joo. Tää oli vaan tämmöstä testailua, että nopeasti töherräty naan, että kyllä sitten itse siinä viikonloppuna on paljon nätimmän näköiset siellä, mutta nopeasti töherrätyä, niin tietenkin on erivärinen paita siinä alla, takki siinä alla sitten, niin. Mutta tämmönen pelle. Joo. Siis tämmöset kilisevää kulkuset siinä. Niin. Mutta monta. Ne kilisee kun mä kävelen ja sittenpi tullon ääntä. Ilmoitan paikalla olossani kaikille. Etten mä yllätä ketään ja pelästytä. Ja sitten paskoo housuja, että haisee ja kaikilla on pahaa mieli, kun joku paskoo siellä ja sitten ne housuu siellä niin siellä tapahtumassa. Ja sitten vaihtohousut loppuvat siitä ja sitten kun vaihtohousut on loppunut, niin sitten ei ole enää mitään mihin voi kakkia. Sitten on loppunut kaikki kakkavaipat siitä, niin vaihtohousut semmoiset. Joo, mä ajattelin siellä Oulussa sitten temmeltää siellä niin kaduilla siellä niin pimeässä mustavalkoisessa asusteessa, niin paitsi haalarissa on paljon värikkäitä merkkejä. Mutta kaikki kuulee mut, koska mulla on kelloja. Tässä hatussakin on kelloja. Ja kun heittää tuonne taakse tämmötti, niin tulee tämmönen saatan. Joo. Mä kuvaan tätä videota tässä, niin laitan YouTubeen sitten. Mitäs muuta asiaa mun ovi. No ei saa nojata näihin kelloihin, mitä helvettiä. Eikä se mennyt mitenkään, ei mennyt. Ihan hyvää laatua ennen kaikkea. Mutta odotan hetken tossa vielä, että tähän tulee sitä, ettei tästä tule shortsi-videota. Otetaan 4 minuuttia. Mä ajattelin, jos mä vielä tohon tommosen nenään teen tommosen, kun niin se tuli ehkä vähän vielä parempi. Nyt just taas semmonen, jos mä aloitan vaikka se nenää vielä pikkuinen semmonen juttu siihen, niin sitten. Joo, semmonen juttu teet. Tää tuntuu erittäin epämukavalta, että tämä maalaus naamassa. Ja naamavärejä käytin, mutta silti. Mutta tuo paremman persoonallisuuskuvan, kun vähän pukeutunut tapahtumaan. Joo, tämmönen maaliskuinen pelle. Klouni. Hassuttelija. Siellä hassuttelija klouni tissuttelee siellä baarissa yksin kello 2. No ei kyllä, ei siellä paljon kavereita on sitten siellä, joka voi mennä tissuttelemaan siellä baarille vähän sen, mutta vaikka viintä, voi tähän punaviintä, niin tulee vähän fiinimpi olo siitä sitten. Tänään suunnitelmissa on vielä pelata, ehkä käydä suihkussa ja syödä. Mulla on linssipapu muhennosta tuolla noin ja sinä ajattelin sitten syödä, mutta katso linssimuhennoksen. Joo, kuvasin eilen kyllikin kokkinurkkauksen, mutta se jäi nyt vähän sen väliin, kun unohdin julkaista. Kyllä minä se joskus sitten julkaista pikkumotsukoille täältä. Joo, kyllä mä tykkään näissä clown-jutuissa, kun se on tuollainen hassuna iso naama tommonen. Kyllä se on sitten hassu semmonen sitten. Hyvää yötä mussukat, nukkukaa hyvin.